Student learning Atmokinesis P. Tuolla pilvi. Hävitä se. Hävitä toi pilvi tuolta. Toi yksi. Okei, sun tehtävä hävittää toi toinen pilvi. Tuut vähän tänne päin. Sä näet sen vaan. Mitä näet samaan? Toi tuolla, toi pilvi. Toi tossa tuolla. Mikä toi tuu vähän eteenpäin. Näet kamerassakin. Tuu vähän siihen eteenpäin hävittää. No niin hävitä. Mä kuvaan sit kun hävität sen. Kokeile. Kokeile. Hävitä. Aloita käsiliikkeet. Aloitatko? No niin, kokeile. Kokeile äkkiä nyt. Kokeile. Kokeile, laita kädet ylöspäin. Kokeile sormella, niinku heiluttaa sormea ylhäällä. Kokeile. Hyvä. Sä onnistuit hävittää sen jo melkein kokonaan. Anna mennä. Hyvin menee. Näköjään se hävii sun voimasta. Hyvä. Hyvä, sä hävitit sen melkein kokonaan. Anna mennä hävitä lisää. Hävitä vaan. Hyvä, se hävis merkkiä kokonaan hipo, sä saat hyvin. Se hävis merkkiä kokonaan, sä saat hyvin, hyvä, jatka. Uusi ennätys, sä hävitit sen niinku alle minuutisko, hävitä, 2 minuutissa, hävitä. Kyllä, se hävis. Hyvä Patrick, ensimmäinen tehtävä suoritettu. Hyvä, sä hävitit sen, hyvä. Näit sä hävitit sen! Ei jumaan kautta, sä hävitit sen pilven. Mitä?
Aerokinesis, it's working. Hävitetty. Otetaan sitten uusi erä. Hävitin sen pilveä. Se vei jonkin verran voimaa, mutta ei se mitään. Me on hävitetty sen suunnilleen 4 minuutissa, eli 5 minuutissa hävitetty sen pilven. Joo, nyt se hävit. Joo. Ehkä myöhemmin kokeillaan uudestaan, mutta nyt tää ensimmäinen pilvi hävitettiin. Kiitos Atmokinesiaa. Tämä on siis Atmokinesia, kyky hävittää ja luoda pilviä. Jokainen osaa sitä, jos harjoittelee. Pilvi on hävitetty. Kiitos Atmokinesiasta. Let's go. Yes.
niinku tällä kertaa aika hyvä suoritus, koska aion suorittaa sen hyvin, niin siitä tulee tosi hyvä juttu. Kuten näette, täällä on tällä hetkellä tällainen keli, mutta kun teen näin, niin tulee tällainen keli.